No niin, nyt ollaan Finlandia-hiihtotapahtumassa ja viime vuonna meillä oli 50-vuotisjuhlat, niin tänään on 51. Finlandia-hiihtolahdessa. Renta on tärkeä yhteistyökumppani meille, koska me tarvitaan tuonne latuasemille erilaisia työtiloja ja henkilöstön taukotilaa, mutta myöskin tavaroiden säilytystilaa. Ja siellä on aggregaattia, siellä on työmaakoppia ja siellä on erilaisia tikkaita ja muita vastaavia, sitten, mitä tarvitaan näissä huoltopisteissä, missä meillä ei ole sitten rakennusta valmiina, niin niissä me ollaan käytetty Rentan apuja. Yksi semmoinen mukava tuote, mikä Rentalta myöskin on meillä käytössä, on tämä routamatto, joka on meillä nyt vähän eri sovelluksessa, ja sillä pidetään meillä taas sitten vedet lämpimänä noilla latuasemilla pakkaskelilläkin. Renta on paikallinen yhteistyökumppani ja Renta on paljon myöskin liikunnallisissa tapahtumissa ja mukana, niin sen takia se oli jotenkin meille niin luonnollinen valinta, että on urheilussa mukana oleva, mutta paikallinen toimija, niin meille tärkeä kumppani sitä kautta. Yhteistyö on mennyt mukavasti. Meillä oli tosiaan nämä erilaiset latuasemahommat, sitten meillä oli erilaista markkinointinäkyvyysyhteistyötä ja se on myös sujunut mukavasti, niin on mukava, kun on tuommoinen yhteistyökumppani osana meidän tapahtumaa. Renta. Luottamuksesi arvoisia ammattilaisia.